Nyt pelataan Hexittiä ihan helpolla. Single player Create New World. Juu. Hexitissä maailmassa on niin. Elikkäs tarkoituksena olisi niinku tämmönen Hexit alku. Nyt vaan tästä näin lähdetään liikkeelle. Jotain saada tähän alkuun, yrittää saada jotain tehtyä. Nyt tää on ihan perus alku, ainakin Minecraft alku aina alustaa. Ihan sama mikä modpackeri tässä. Niin se Waymineri. Epäilen vahvasti. Lageja mä saan ainakin ihan innolla. FPS on ihan semi. No okei, se ei enää oo ketäkin, mutta mä koitin OBS:llä vähän saatella asetuksia, mutta ei se laatu oikein parane millään, niin tarvitsis jostain parempia asetuksia, mutta toivottavasti kuitenkaan tää ei nyt hirveen huono laatusta oo loppujen lopuksi. Ei tää mikään ehkä nautinnollisen laatu kuitenkaan oo, mutta joo. Niin. Tää onhan tylsää, kun mä haatan puuta koko ajan ja tälleen näin, mut joo. Ei meidän mitään katkomista tehdä saman tien, mut niinku. Niin. Katsotaan vähän puuta niin alkuun, kuten huomaatte, ja sitten vasta ruvetaan tekemään jotain. Mä en tiedä, jaksanko mä Tinker's Constructia ruveta hirveemmin säätellä, vaikka se onkin iso osa Hexittiä, mutta koska mä en oikein osaa sitä käyttää. Mä oon koittanut, mutta kun se ei oikein toimi millään. Mä oon koittanut Creativessakin, mutta kun mä en oikein saa niitä kaikkia asioita toimimaan. Mä saan niitä puu- ja kivityökaluja tehtyä, mutta en mä muita oikein osaa, niin niin, se on se ongelma. Kun se ei olekaan niin helppoa, että se vaan niinku siis samaihin malleihin niinku vaan laittaa sitä rautaa. On se vähän erilaista, niin sen takia mä mieluummin teen normaalit työkalut ilman mitään modificationeita, mutta tehdään nyt vähän puuta, kun ihan vaan koska, eiku mitä puuta tehdä, kun varusteet tästä ainakin. Ja nyt vaan otin tämmösen lyhyen sarjan aloittaa, koska mulla on tylsää XD. Tässä vähän enemmän tikkuja ja kirves vielä sieltä. Noin. Paljon perus Minecraft-aloitustavarat ja tuo zombi, jonka mä haluan piestä, koska mä haluan. Ai, se löi. Se sattuu. Se eikä vähän possuja. Ihan olisi nättiä. Joo. Joo. Mutta no se on kyllä yksi problema. Ei ole hirveän aktiiviset nää tilat, niin ei jaksa. No motia oikein mitään videoita tehdä kaikkea täitä kautta. Mutta ihan samaa. Antaa olla. Ihan huvikseen vaan silti, kunhan jotain. Koitetaan eikaan muuta oikein hullut tämmösen tulon niin Minecraftiin, niin sitten eihän tää puumiekka kestä mitään. Joo, ihan sinne meni jo puumiekka. Alko nää puutavarat kestää? Jos mä voin kerran possua tällä. Ottaa 2 durabilityä, mitä ihmettä. Okei, sittenkään ehkä puutuaikalla ruveta metsästämään sikoja, mutta lehemiä. Lehmiä tuolla. Mennäs hakkaan ne lemmut, no. Joo, hakataan lehmät. Eikö tuolla on kuin kirkko? Mä käyn piäksiä vähän siitä kiveä. Joo. Ehkä sitten katkes. Aha, että Creeper haluaa tulla tekemään tuhoja mulle. Mä en sitä salli, niin anna sen räjähtää vähän niinku. Räjähäksää. Lagi on kyllä no, auttaskohan toi yhtään. En tiedä mikä tuossa on, että tää FPS on näin pienenä, mutta niinku apua vaan. Lagi on real. Se laggis real. No, ei täällä oikein kirkossa ole mitään ihmeellistä, niin piastaa vaan tästä näin. Pyhäinhäväistä, jos mä rikon kirkkoa, mutta kun mä en jaksa lähde mainaa vielä. Mä hommaan kivityökalut tällaisella tavalla. Tyhmä tapa, mutta I don't give a fuck. Noin. Joo. Vähän siitä ottaa kiveä ja sitten mennään katsomaan tätä lehmiä vähän. Vähän lehmiä katsellaan vähän tarkemminkin täällä näin.
Tohon vaan crafting table. Sitten, oho, ei vähän liian tikkuja ympäri. Eikö tässä hetken, että tehdään näin, että stone swordi ja stone pickaxe. Noin, tässä on tämmöstä perustaa varten sitten vielä lisää stone pickaxeja. Koska mä lähtee mainaamaan tän off-cameras vähän sen ja tulla sit takaisin hetkeksi ja lopettaa episodin. Mä en tiedä miten pitkä tästä tulee, mutta ei todellakaan hirveen pitkä oikeastaan. Ja mä tästä tarkistan varmaan kohta välissä, että tää on oikeesti rekordannut. Ja joo, mä lähden tästä mainailemaan ja kattelee, että miten sitä menee, paitsi mä teen armoria, koska Hexitissä ei pärjää ilman armoria, se on selvää. Sen mä oon oppinut tässä Hexitissä kuitenkin, että ilman armoria mun ei kannattaisi yrittää selviytyä. Vähän lisää lehmiä kun löytäis vielä ennen kuin... Siinä tuolla on vähän lampaita ja lehmiä, elikkä... Vihän tää alkaa nyt. Löytää kaikenlaista tarvittavaa, niin joo. Eiköhän tälleen pärjäilemäkin. Rupee pärjäämään aika hyvinkin ja... Raakaa pihviä kun vettää massuun. Niin nälkä. Sitten tästä vaan... Nyt on Leather Armorit sitten. Noin ja... Sitten mä katson, että onko tää rekordoinut kunnolla ja mitä tässä on tullut ja mainailen ja tuun ehkä sitten takaisin. Paitsi jos tää on kussut tää rekordi, niin sit mä en takaisin. Mä löysin tällaisen paikan. Oho, unohtu mennä. Oho, no niin. No sit tämmösen apua. Mä lähden nyt piäksimään Mosenta, please. Apua. Mähän tekee damagea jo kunnolla itseasiassa. Nää on vähän pirulaisia pikkupaskoja ja tulee. Let's. Please, oikeasti. Apua. Nää tulee. Toi on mikä maailman rauhallisia ja rennoja mukavin paikka nyt kuten huomaatte, mutta nää mun miekat ei kestä mitään saakeli. Pitäis nyt olla tarkkavainen ja... Pitäis se turppo... Ui. Ai. Ei! Se ei ollut hyvä asia ollenkaan. Missä mä edes kuolin? Come on! Ei täällä voi käydä heti kun mä aloitan Hexiti. Ei hitto. No tää ei oo oikein mulle soveltuva peli, koska mä en kestä kuolemissa oikeasti ollenkaan. Niin jumalauta tästä tuu mitään, jos mä koko ajan vaan kuolen. No mä kerään vähän puuta ja sit mä lopetan tän jakson, koska tää meni aivan päin paskaa. Tää meni ihan hirveän huonosti. Tässä mä en ole tekemään mitään hyvää tässä jaksossa oikeastaan. Nää tulee yö, mä kuolen sit yöllä, mutta Oi hitto. Tää ei oo jokboksia, mitä mä rakastan. Mä inhoan tällaisia modpackeja, missä kuolee koko ajan eikä voi selvitä mitenkään. Siis kun jokboksissa jos kuolen, ei menetä tavaroitaan. Niin se on se hyvä asia siinä, että sen takia mä sitä tykkään pelata ja mä sitä muuten pelais. Se kuolee mitään koko ajan. Mä kerään puuta. En mä muuttaisi enää tee, kun tää nyt meni niin huonosti, että mä kuolin heti alkuun, kun mä tein jotain. Tää kestää vaikka kuinka vaan rikkoa, koska tässä on timberi, se rikkoo koko puun samalla tolleen. Pum. Sieltä tuli ihan kivasti näitä logeja. Roudukko pari puuta ja tehdään jotkut basic tuokalut ja sitten lopetan tämän jakson tähän, koska tää meni edelleenkin niin huonosti, että Siis mä en osaa kuvailla oikeesti. Mä en tiedä minkä takia tänne meni näin huonosti jotenkin. Ei mulla yleensä näin huonosti ala mikään. Mitä Firlogista voi tehdä? Okei, se on normaali puuta näköjään. Joo. Elikkä ei mennyt niinku piti. No miksi mä tein toisen crafting table? Voi jumalista. Noin, uuden pikaksen. No en mä ehtinyt hirveän mitään edes tehdä silloin. Brightness täysille nyt kuitenkin. Että mä kerään vähän kiveä. Voiko tästä tehdä työkaluja?
Voi vittu, ei voi tehdä. Saakeli, tää on paskaa laita. Ei tältä yhtään mitään. On kiveä! Enkä mitään marblea. Marble suks. Kiveä vihdoin, stone. Thank you, stone. I love you. Kuitenkin mä kerään nyt tämmöstä basic talkkalut nopea ja sitten mä lopetan tän jakson, koska ei tää nyt mennyt niinku piti. Niin joo, vois ehkä tehdä tän paikan tukkiakin, ettei monsut tule niinku kummittelemaan. Joo, mä patukin tällä turhalla marble-jutulla. Taas noin. Sitten tehdään furnase. Tähän. Tolleen. Sitten miksi mä heitin noin pois? No niin. Sitten tehdään vielä nopea tämmöset, elikkä stone pickaxe ja stone sword. Ja sit katsotaan. Joo. Charcoal tulee. Näin. Tässä on meidän aika homma, elikkä moro.